Tänään mä palaan Minneen. Oikeasti ihmetelkö tätä rapinaa, kun se on siksi. Ei oo kuollut. Tässä on muuten mun maailma, mutta mä en nyt kerennyt aloittaa silloin tätä videoa, kun silloin kun mä aloitin tämän maailman. Eli joskus viikko sitten, tai en mä tiedä. Mä pelaan tätä vähän aikaa kuitenkin. Mä esittelen tämän maailman. Täällä on se meidän salapaikka. Noita tuolta ei kannata vetää. Mitä? Kuka idiootti hakannut ne? Miten mulla voi olla ne? Kiva. Missä nää on? Tästä voi pistää portinkin. Joo, tuolla on mun talo. Tuolla ylhäällä. Kai te sen verran jaksatte ottaa. Tää nyt ei oo ihan vielä valmis, mutta tää on sen verran iso. Pari stäkkiä tammella otetaan. Tämä on arkku. Ei oo mitään hyvää. Nyt tässä saa 6 leveä, että mä voin niinku tällä alasemmin vetää noin molemmat rautaa. Huusut. Kiva. Jotenkin ne yhteen. Tää ei oo mun talo. Mun kaverin talo. En saa kertoa hänen nimeä, koska tämä on kuitenkin YouTube, ettei tää mikään WhatsApp-ryhmä kuitenkaan oo. Täällä on meidän hieno valopolku. Ja mulla on muuten toi mukana. Se on mun kaveri. Täällä on tätä farmia. Tässä videossa meidän olisi kuitenkin tarkoitus mitä meidän oli tarkoitus. Niin meidän pitää käydä siellä. Joo. Se hakkaa vähän puuta saattoi valmiiksi toi, mutta mä käyn nyt hakkaamaan sitä puuta. Venatkaa. No niin, mä tulin sieltä puureissulta. Joo. No varmaan, tää ei oo siinä sain ne puut, mutta ne on mulla vaan investuolla. Mä en kyllä hirveästi ottanut tai käynyt hakkaa, mut sori siitä mä jaksaa vaan käydä. No voi perkuta näin ärsyttää. Sori. Tässä videossa kuitenkin tarkoitus saattaa täällä valmiiksi. Nyt ruven kanssa että ottakaa hetki. Ja taas lisää puuta. Vihdoin ja viimein mä sain tän kato valmiiksi. Mä niinku venasin tässä 45 minuuttia. Tai tunti. Tai sit se ainakin tuntuu siltä. No. Kunnon bukaaja. Jos pelaa Pleikka 4:lla, niin voi odottaa tästä bukaamista. Ja. Tulee olla ehkä vähän hämärävalaistus. Ei kahta. Kahta samaan paikkaan. Jälki-istu. Se on perfecto! Kato tuo yksi. Näin nyt erittäin nörttitalolta. Tohonkin yksi. Tää video ei ainakaan tuu päätökseen, koska vielä jos te tilaatte tämän kanavan, te saatte tämän kirjan ilmaiseksi. Heippa!